Taputtaa sulle hirveästi. Tervetuloa. Hyvä, ei muuta kuin tuut vaan tänne mun oikealle puolelle. Ja mikä sun nimi on? Niina, mahtavaa. Ja tää on 5 euroa. Hetkinen, kokeillaan siitä juttua. Kato Niina tarkkaan. Tää on rannekello ja tää on 5 euroa. Nyt mä sekoitan näitä muutaman kerran. Kumman annoit äsken mulle? 5 annoit mulle, kiitos, voit mennä takaisin. Ei, Niina, tää 5 euroa. Tää tulee olemaan sun pelipanostus meidän huikeassa pelissä. Ja mä pyydän sua kirjoittaa tähän isoilla tikkukirjaimilla ja oikein paksusti sun etunimen. Silleen, että me tiedetään, että vain yksi tämmönen seteli on tänään Jakomäessä liikenteessä. Okei? Niina, näyttää erittäin hyvältä. Jatkapa. Tää on tietovisailu. Tää on tietovisailu. Mulla on 4 kysymys. Vastaamalla oikein yhteen kysymykseen sä voitat 1 palkinnon. Minkä sä haluat? Punaisen tai palkinnon?